koska uskon inspiraation käsitteeseen. Lähdetään siitä liikenteeseen. Tavallaan sellaiseen niin kuin ylhäältä annettuun, miten se niin kuin kirjaimellisesti otetaan se inspiraatio, että olisi jotain sellaista ylhäältä annettua. Niin kuin, mutta tiedän toki mitä tarkoitat. Ja se jotenkin mahdoton vastata. En mä koe, että olisi ollut mitään niin kuin vaihtoehtoja. Kaikki asiat, joita mä niin kuin tein ja yritin tehdä, niin menivät pieleen, mikä ei tuntunut niin kuin hyvältä eikä omalta. Ja kaikki koulu ja tuollaiset. Mutta sanotaan jo päiväkoti meni niin kuin päin helvettiä. Ja koulussa vielä meni helvettiin huonosti niin kuin monestakin syystä. Niin sitten kun löysi sen taiteen, niin kuin sanotaan, niin tällaisen itseilmaisun, niin sitten sieltä vaan avautui se ja jokin kertoi, että tämä on se niin kuin ainoa asia, mistä mä niin kuin nautin edes pikkasen. Mikäli nyt nauttia pitää mistään ylipäätään elämästä, mutta varsinaisten inspiraation lähdettä niin on mahdoton sanoa. Kai se on semmoinen tunne tai tunnelma, että kun kuulee jotain mielenkiintoista tai näkee jotain mielenkiintoista, niin haluaa ottaa härkää sarvista, että pystyisinkö itse tekemään jotain vastaavanlaista. Koska kaikki mitä muut on tehnyt, niin niistä voi toki nauttia, mutta niistä puuttuu se sellainen lopullinen tunne, minkä voi saavuttaa vaan tekemällä ne asiat itse. Tai niin kuin, että voit sä katsoa albumista kuvan Eiffel-tornista, mutta se on eri asia kuin mennä sinne juurelle ja omin silmin kokea niin kuin asiat, tuntea. Sitten piti lähteä itse niin kuin kokeilemaan ja tekemään, pystyykö tekemään musiikkia. Ja että ja eikä pystynyt tietenkään aluksi oikein toteuttamaan mitään, mitä olisi halunnut. Mutta sitten vähitellen oppi. Nyt ollaan jotakuinkin siellä, että pystyy toteuttamaan visioitaan, joita tuolla päässä liikkuu. Keskinkertaisesti, mutta kohti mestariteoksia menossa. Mulla oli yhteen aikaan semmoinen metodi, että mä en tehnyt maanantaina mitään ja tiistaina kirjoitin ja keskiviikkona tein kuvataidetta ja torstaina musiikkia. Mutta ei se käytännössä kovin pitkään toiminut. Tai olisihan se voinut toimia, mutta musta on niin järjestelmälliseen hommaan. Kun on niin fiilisasioita, tuli se kirjoittamispäivä ja ei kiinnostanut yhtään kirjoittaa, niin aloinkin maalaamaan. Ja sitten kun piti maalata, niin aloinkin tekemään musiikkia. Sitten kun projekteja tipahtelee niin kuin on useampi bändi ja on musiikkivideoita ja välillä kuvataidetta, niin ne vaan tapahtuu, että ne tulee tiettyyn aikaan. Ei niitä voi oikein itse päättää, että nyt teet tuolta asiaa, vaan ne asiat tuppaa tapahtumaan. Sitä kävelee oikeaan aikaan, oikeaan kohtaukseen ja huomaa, että tässä ollaan ja tehdään näin. Sitä rutiiniviikkoa ei oikein ole olemassa. Luojan kiitos. Omia lapsiani tietenkin. Saanut aikaan 2 ihanaa pientä lasta, niin se on toistaiseksi merkittävin saavutus. Mitä kuinkin pystynyt pitää huoltakin niistä. Graafisella alalla on se kruunulogo. Se on niin yksinkertainen, että siitä ei oikein pääse pidemmälle enää. Pystyy enää tekemään yhtään graafista duunia, joka olisi yhtä tehokas.
Ja musiikkivideoissa niin parhaat teokset on vasta tulossa, että tää on ollut pelkkää harjoittelua. Ja unelmana on tehdä koko pitkä elokuva ja se on pakko tehdä ennen kuin täältä pallolta häivytään. Ja ehkä levyistä on paras 100 vuotta albumia Ukkonen tähän mennessä. Tuleva Maikarma-levy myös vaikuttaa erittäin lupaavalta. Niin on jotakuinkin on onnistunut parisuhteessa tällä hetkellä, että se on ollut aina helvetimoinen haaste mulle. Ja myös puolisolle niin elää minun kanssani. Että pystyin perustamaan perheen, niin se oli valtava haaste. Siinä helvetin paljon ongelmia oli kyllä matkan varrella. Ja halusin oppia jonkin verran laulamaan ja tekemään elokuvaa. Ja on ne kaikki ollut hyvin haasteellisia. Ja nyt on onnistunut niin kuin työtä tekemällä ja semmoisella, niin kuin, voisiko sanoa vähän niin kuin semmoisella epärealistisella minäkuvalla. Mä oon luottanut helvetin paljon niin kuin omiin kykyihin ja aina jälkeenpäin tajunnut, kuinka uskomattoman niin kuin lahjaton on tietyissä asioissa. Mutta se, että mulla on ollut semmoiset epärealistiset niin kuin ajatukset omista kyvyistäni, se on auttanut eteenpäin. Mä joskus Jouni Hynysen kanssa puhunut tästä samasta asiasta. Me ei ole kumpikaan tajuttu, kuinka huonoja laulajia me ollaan. Sen takia meillä on ollut valtava usko siihen, että meistä tulee niinku rock-tähtiä. Ilman sitä uskoa niin ei olisi niinku tehnyt niitä asioita. Onneksi ei ole niinku oikein ymmärtänyt sitä, että ei tässä nyt mitään niinku ihan niinku nerokkaita laulajia ollakaan. Ja moneen asiaan toi niinku pätenyt toi sama, että on ollut tietyllä niinku hulluus tehdä asioita. Ei ollut aikaa niin pysähtyä miettimään sitä, että onko minusta tähän. Mä vaan uskonut siihen, että kyllä, helvetti mä hoidan tämän jutun, että musta tulee kovin jätkä niin tekemään tän ja tän jutun. Vaikka jälkeenpäin on huomannut, että millä helvetin rahkeilla että on tehty näitä hommia. Jonkinlainen niin näkemys on ollut ja siihen on luottanut sokeasti. Ja se sokea luotto on auttanut yli niistä haasteista. The sea, black as death.